Uutena Messulla ovat esittelyssä myöskin nyt roadcar-retkeilyautot Päivi-Petri Pösliltä. Mistäs idea tämmöisiin autoihin on lähtenyt liikkeelle? No idea tuli varmaan siitä, mikä monilla muillakin tota noin, niin valmistajilla on tullut, jotka on käyttänyt Capronin tehdasta. Tuli siitä, että halutaan tuoda markkinoille Saksassa tehty auto, joka tulee tämmöiseen suht edulliseen hintakategoriaan – Merkkejähän on, jotka valmistaa, siis retkelautopuolen, jotka valmistaa autoja esimerkiksi ää, nyt Unkarissa tai Sloveniassa tai Italiassa, jotka on siellä alhaisessa hintakategoriassa. Mutta tällä pyrittiin siihen, että saadaan se saksalainen laatu edulliseen hintaan. Ja ilmeisesti autot on siis tehty ihan perinteisen pakettiauton mittoihin. Joo, eli tota, tässä on runkona on, on pakettiauto. Minkälaiset ihmiset ovat näiden auto, a, autojen semmoisia, tai siis sanotaan tavallisia käyttäjäkuntia? No siis äh, ei voi oikeastaan sanoa yhtä käyttäjäkuntaa. Tässä on käyttäjäkuntia hyvin monenlaisia. Eli tota niin, äh, retkeilyauton idea on se, eli, että se on monitoiminen auto. Eli sä voit käyttää sitä siihen retkeilyyn, sä voit käyttää sitä kuljetukseen, sä voit käyttää sitä myös niin kuin, äh, työ, työntekemiseen. Taikka sitten sä pidät sä pelkästään sun ainoana autona. Ja siinä se käyttäjäkunta on tosi monipuolinen, eli tota noin, niin, äh, ihan äh, normaali, normaali tota noin, niin retkeilijä taikka sitten tosiaan yrittäjä äh, ja äh, aika vaikea, vaikea siis määritellä sitä, koska se on niin monipuolinen se auton äh, käyttömahdollisuudet. Eli tämä on niin kuin periaatteessa voi olla, tämä voi olla perheen ainoa auto, tällä tehdään kauppareissut ja kaikki muutkin. Nimenomaan, sitä mä, sitä mä hain takaa tässä, joo. Jos ajatellaan sitten auton varustelua, niin minkälainen varustelu näistä löytyy, jos sitä verrataan vaikka sitten perinteisiin matkailuautoihin? Ö, siis varustelu on oikeastaan ihan vastaava, eli löytyy samalla lailla lämppärit, on esimerkiksi näissä, näissä roadcar-autoissa, neljätonninen truma, löytyy wc, löytyy keittiöt, löytyy jääkaapit, löytyy sängyt ja, ja, ja sitten pöytäryhmät, eli varustelu on ihan vastaava, niin. vaan, vaan sitten niin kuin pienemmissä puitteissa. Kyllä kyllä, niin hyttitila on totta kai Joo. sisätila vähän pienempi. Missä sinnoissa jos verrataan matkailuautoihin, niin missä sinnoissa tämmöiset autot sitten liikkuvat? Puhutaanko nyt roadcarista vai ylipäätäänsä. Puhutaan nyt vaikka roadcarista. Roadcarihan on nyt siis ylivoimainen tota niin, tämmöinen hinta ykkönen kaiken kaikkiaan. Eli siis verrataan nyt sitten matkailuautoihin tai retkeiluautoihin. Eli epäilisin, että tämän halvemmalla ei löydy, tota noin, niin, tai väittäisin näin, että ei löydy tämän halvemmalla tota, tota noin, niin minkäännäköistä matkailuun liittyvää kulkuvälinettä. Siis Niin, no kyllä, mutta mistä hinnoista ne lähtee? No meillä on nyt tämä alkaen malli on 35 950. Okei, kiitoksia Päivi Petri ja oikein hyvää messuviikonloppua. Kiitokset.